Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tämän videon aiheena on Ethereumin The Merge-päivitys. Tästä on puhuttu lähes kyllästymisen asti edeltävät 2 kuukautta, ja ihan hyvästä syystä, koska kyseessä on yksi tärkeimmistä teknisistä päivityksistä, mitä kryptovaluuttojen maailmassa on koskaan nähty. Nyt tämä The Merge-päivitys on siis vihdoin tehty. Se tapahtui torstaina 15.9. aamupäivällä Suomen aikaa. Ja tämän videon tarkoitus on nyt käsitellä sitä, että mitä tässä The Mergen jälkeen on välittömästi tapahtunut, miten Ethereum-verkko on muuttunut, mitä Ethereumin inflaatiolla on käynyt, steikkaukseen liittyvää asiaa, ja käydään vähän läpi sitä, että miten Ethereum, miltä sen tulevaisuus näyttää, ja miten se voi vaikuttaa jopa Bitcoinin tulevaisuuteen. Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalta löytyy erillinen Ethereum-playlist. Täällä on käyty läpi Ethereum The Merge-päivitys tarkemmin, Ethereum-aloittelijan opas. Eli jos olet noviisi sekä Ethereumin että tähän The Mergeen liittyen, niin käy nuo ensin läpi. Olen myös julkaissut tällä viikolla artikkelin tästä videon aiheesta, minkä linkitän senkin tähän videon alle. Otetaan aivan pikakertaus sitten alkuun sellaisille henkilöille, jotka eivät tästä The Mergestä vielä aivan niin paljon tiedä. Niin tosiaan Ethereumin lohketjun käynnistyi 2015 ja siitä lähtien on jo valmisteltu siirtymistä Proof of Stakeen. Tässä kuvassa näkyy hardforkien sarja tuonne 2020 asti. Sitten meillä oli viime vuodekin EIP-1559 ja paljon muuta on tapahtunut tässä jo aiemmin, ja todellakin Bitcoin-keskuksen uutisissa on koko kevättä kesää käyty läpi sitä, miten tähän The Mergeen on valmistauduttu erilaisilla shadowforkeilla ja testiverkkojen päivityksillä. Ja tosiaan se näkyvin juttuhan nyt oli se, että Ethereum siis siirtyy Proof of Workista Proof of Stakeen, ja tämä jättää nyt Bitcoinin sitten ainoaksi merkittäväksi tällaiseksi louhittavaksi Proof of Work-kryptovaluutaksi markkinoille. Ethereumin arkkitehtuuri voidaan karkeasti jakaa siten, että meillä on prosessointitaso ja konsensustaso, ja nyt tosiaan tehtiin päivitys tuohon konsensuslayerin. Eli transaktioiden prosessointi jatkuu kuten ennenkin, lohkoaika on about sama 13-14 sekuntia. Tämä ei siis ollut päivitys Ethereumin transaktiokapasiteettiin. Tosiaan tuosta The Mergestä löytyy vielä oma video, ja Ethereumin toiminnasta oma video myös, voit tutustua niihin tarkemmin, jos haluat vielä lisätietoja. Voidaan kai hyvällä syyllä sanoa, että Ethereum The Merge oli historian seuratuin tapahtuma kryptovaluuttojen maailmassa. Edellinen, joka menee tähän samalle ballparkille, oli tuo Bitcoinin The Halving 2020, mutta sen jälkeen skeneen on tullut niin paljon uutta porukkaa, että varmasti tämä nyt oli jopa seuratumpi. Itsekin pääsin tallettamaan tämän tapahtuman ultrasound.money-sivustolta. Monihan näistä countdown-saiteista meni nurin juuri tuossa H-hetkellä, mutta tämä ainakin pysyi omalla koneella auki, ja täältä se näytti. Tuo historiallinen hetki, eli pari sekuntia vielä katsotaan. Ja siinä nyt sitten tässä eletään Proof of Workin jälkeistä aikaa, ja Ethereum on siis siirtynyt Proof of Stakeen. Ja siinä sitten näkyy heti supply chains since merge, eli Ethereum lähti sitten heti deflatoriseksi valuutaksi, mutta palataan tuohon inflaation ja deflaation vielä tarkemmin. Yle kirjoitti artikkelin myös tästä The Mergestä ja vertasi siinä, että on sama asia kuin vaihtaisi moottorin kesken lentokoneen lennon. Ja tosiaan tämä moottorin vaihto onnistui, ja jos et sattumalta seurannut uutisia viime päivinä, etkä tiennyt, että milloin tuo The Merge tapahtuu, ja olet vain käyttänyt Ethereumia niin kuin ennenkin, et itse asiassa kyllä huomannut yhtään mitään. Eli varsinaisesti tuo Ethereum-verkkoon käyttöön, siihen liittyen ei tullut mitään näkyviä muutoksia, ja tämähän oli todella hyvä juttu. Eli päivitys onnistuu kaikin puolin täydellisesti ilman mitään suurempaa draamaa. Panokset olivat tietysti kovat, eli Ethereumin oma markkina-arvo 170+ miljardia dollaria, ja sitten tuo koko yhteisö, kaikki sen päälle rakennetut tuhannet ja tuhannet sovellukset, siihen linkittyvät palvelut, siinä olisi voinut mennä todella paljon vikaan. Ethereumin kurssi on hieman pudonnut, kun vertaa Bitcoin on viikossa pudonnut 9%, Ethereum 22%, eli jonkinnäköistä tuollaista sell the news-eventtiä tässä on nähty, mutta mielestäni ei kuitenkaan ihmeellistä, ja eihän Ethereumin kurssi esimerkiksi tuossa juuri noussut mihinkään ennen tuota The Mergea. Eli tässä ei nyt tullut tuosta karhumarkkinasta johtuen tällaista suurempaa pump and dump by the rumor sell the news, kuten usein tällaisessa päivityksessä nähdään. Suomessa on ollut todella näkyvinä nyt The Mergen jälkisenä päivinä Bitcoin maksimalistien raju hyökkäys Ethereumin kimppuun, ja on todella paljon fadia, eli joko tahattomasti tai tahallisesti täysin yksinkertaisesti virheellistä informaatiota todella tällaisilta suuriltakin tileitä sosiaalisessa mediassa liikkuu. Esimerkiksi yksi asia, mitä on nyt heti kritisoitu alkupäivänä, on se, että nyt Ethereumin steikkaus on vain muutaman tällaisen steikkauspoolin hallussa. Tässä esimerkiksi näkyy Lido 30%, Coinbase 14%, Kraken reilu 8%, Binance tuommoinen 6,3%.
Tässäkin on sitten, kun katsotaan itse asiassa pintaa syvemmältä, niin miten paljon operaattoreita löytyy tuossa tuon Line of Validators alla. Eli tämä ei ole nyt taas niin mustavalkoista kuin Twitterin perusteella voisi ymmärtää. Sen lisäksi tuossa Eric Wall esimerkiksi kirjoittaa, Lido isn't even a pool. Lido can't decide what blocks anyone of their underlying node operators. Fine. Tämä on mahdollista tietysti, että sitten tällaiset steikkauspoolit, jotka ovat pörssien alla, niin ne voisivat olla jokinlainen riski siinä vaiheessa, jos esimerkiksi Yhdysvaltain hallinto asettaa jonkun regulaation, että pitäisi alkaa sensuroimaan tiettyjä osoitteita tuota transaktiota, mutta ainakin Coinbasein perustaja Brian Armstrong on jo vastannut, että he sitten ennemmin sulkisivat tuon koko steikkauspalvelun kuin lähtisivät sitten sensuurin tielle. Näiden steikkauspuolien ideahan on siinä, että jos alkaa niin tuollaisen solo-steikkauksen, niin pitäisi olla 32 etherin panos, mutta voit mennä vaikka Binanceen, ja en nyt muista ulkoa, mikä siellä on minimivaatimus, mutta sanotaan vaikka voit 0,1 etheriä laittaa sitten sinne kiinni. Ja tässä nyt sitten toinen kritiikin aihe on ollut se, että niitä hahaa, eipä niitä Ethereum-steikkauksia sieltä saa pois, ne on lukittuna, mutta tuo on ollut tiedossa jo pari vuotta, ainakin todennäköisesti vielä pidempäänkin. Ja ensinhän tuo kritiikki toimi siten, että sanottiin, että heti kun The Merge valmistuu, niin kaikki Etherit dumpataan markkinoilla, Ethereum romahtaa nollaan. No sitten kun todettiin, että eipä dumpata, koska steikkaus on vielä lukittu 6 kuukautta, niin nyt sen tuota 6 kuukauden lukitusta taas käytetään kritiikin keihään kärkinä. Eli niin tai näin, niin vastustajat aina kyllä löytävät jotakin. Mutta monissahan näissä palveluissa on riippu mitä käyttää, niin saa sitten tavallaan siitä omasta Etheristä tällaisen johdannaiskolikon, tämmöisen niin kuin staked eat, minkä voi sitten treidata, eli periaatteessa ne eivät varat ole sillä tavalla kiinni. Mutta tuo on feature, ja se sitten aikanaan valmistuu, ja katsotaan taas sitten, miten tämä pool distribution kehittyy, mutta ehkä nyt on vielä turhan aikaista katsoa, kun varmasti moni institutionaalinen taho on odottanut sitä, että tuo merge valmistuu ennen kuin lähtee nyt tähän steikkauspelin kunnolla, joten katsotaan, miten tämäkin alkaa kehittyä sitten ajan kanssa. Ja katsotaan sitten tuo inflaatio ja deflaatio seuraavaksi, eli nyt jos mennään tähän ultrasound.money-sivustoon, niin tässä näkyy supply since merge. Kuten tuossa näkyy, niin ensimmäisen päivän ajan suurin piirtein Ethereumin varanto oli pudonnut the mergen jälkeen, mutta nyt se on lähtenyt nousuun. Nyt sitten tästä pari pointtia, että miksi näin. Ensimmäinen pointti, tässä kun katsotaan Simulate POW, nähdään, että jos olisi vanha kunnon louhinta käytössä edelleen, niin Etheria olisi tullut 44 000 lähestulkoon lisää markkinoille. Nyt sitä on tullut 2300, eli tuo on todella raju pienennys, mutta suuri kysymys sitten, että no miksi se ei ole vielä deflatorinen, se johtuu tästä. Eli tuo Ethereumin inflaatio ja deflaatio on tällainen matriisi, mikä on kahden tekijän summa, eli vasemmalla näkyy staked ETH, eli miten paljon Etheria on steikattu. Tällä hetkellä se lukema on noin 14,5 miljoonaa, eli se on tässä toisena kolman rivin välissä. Sitten tuossa vaakatasossa on average base fee, eli EIP-1559 päivityksen jälkeen tuossa vajaa vuosi sitten tapahtuu se, että muutettiin noita Ethereumin transaktiomaksujen rakennetta. Siinä on tuommoinen base fee, eli perusmaksu, ja se aina poltetaan. Eli tästä näkyy hyvin, että tällä hetkellä pitäisi suurin piirtein reilu 15 gweita olla tuo base fee, jotta sitten tuo poltettu base fee olisi suurempi, mitä jaetaan steikkaajille steikkauspalkkioina, eli inflaation. Ja nyt ollaan sellaisessa tilanteessa, kuten tästä näkyy, on vain 9 gwei tuo keskimääräinen transaktiomaksu. Eli nyt kun ollaan karhumarkkinan pohjilla, niin verkon aktiviteetti on hyvin hiljaista, ja tästä johtuen juuri nyt sitten Ethereum on aivan aavistuksen inflatorin, kuten tässä näkyy plus 0,2%, joka on siis merkittävästi pienempi esimerkiksi verrattuna Bitcoinin, oliko nyt 1,4 vai 1,7% Bitcoinin inflaatio tällä hetkellä. Ja nyt taas sanotaan nyt tässäkin välissä vielä se, että itsellä siis Bitcoin on suurin sijoitus edelleen portfoliossa. Bitcoin ja Ethereum ovat mielestäni ne portfolion peruskivet, enkä itse halua näitä asetella tällä videolla, enkä millään muullakaan vastakkain. Molemmissa on omat hyvät ja huonot puolensa, joten tulkoon se nyt selväksi vielä, jos nyt joku ei aiempia videotani ole katsonut. Niin palataan asiaan, eli tässä grafiikassa näkyy edellisiltä kuukausilta paljon tuo base fee on ollut, kuten näkyy se on pyörinyt täällä 780 jopa yli 100 parhaimmilla. Nyt kun ollaan tällaisessa aivan kuolleessa markkinatilanteessa, niin juuri nyt se on sen verran alhainen, että Ethereum ei ole deflatorinen, mutta kunhan palautetaan tällaiseen normaaliin markkinaan, niin se moninkertaistuu ja sitten päästään tähän lainausmerkissä ultrasound money -tilaan, mutta tosiaan toistan jälleen, että itse en lähden tuohon Ethereum versus Bitcoin -kamppailun mukaan,
Tästä on kuitenkin lyhyesti sanottuna kyse, eli hyvä ymmärtää tuo ero, eli Bitcoin on disinflatorinen, Bitcoinissa on inflaatio sinne päivän asti, kunnes viimeinen lohkolo ohitaan 140 vuotta suurin piirtein, ja inflaatio ei siis koskaan mene miinukselle, eli deflatorisen puolelle, mutta Ethereumin tapauksessa, kuten näkyy, niin alkaa tuo varanto pudota, eli kun tuo aktiviteetti palautuu suurin piirtein normaalille tasolle. Tarkastellaan sitten Ethereumin endgamea, eli roadmapia. Mitä tapahtuu nyt The Mergen jälkeen? Vitalik Buterin mielestä Ethereum oli suurin piirtein 40% valmis ennen tuota The Merge-päivitystä, ja nyt sen jälkeen se on noin 55% valmis. Tämä siis tarkoittaa sitä, että paljon työtä on vielä edessä. Tässä on hieman tällaista laatikkoleikkiä siitä, eli meillä on tuo The Merge, joka on tapahtunut siis pari päivää sitten. Sitten seuraa The Surge, The Verge, The Purge, The Splurge. Ja tämä saattaa kuulostaa aikamoiselta akuankalta tämän äkkiseltään, mutta näille kaikille roadmapin vaiheille löytyy sitten myös selkeät pelisäännöt, että mitä sieltä taustalta löytyy. Tähän Bitcoin-keskuksen artikkeliin on linkattu tämmöinen tosi hyvä Medium-post, jossa käydään nämä kaikki läpi, että mitä täällä tarkemmin on, ja sitten on myös upotettu tämä Vitalik Buterinin vierailu tuolla Bankless-kanavalla. Se on 2 tunnin YouTube-setti, jossa hän käy tuo endgamein läpi, eli ne, joita kiinnostaa tuo tarkemmin, niin kyllä paljon infoa löytyy. Jos nyt käydään lyhyesti läpi, niin seuraavaksi mikä tapahtuu tuo The Surge. Se on siis massiivinen skaalauspäivitys, eli sharding ja rollups saadaan siinä mukaan. The Verge, siinä tulee tämmöinen Vertical Trees ja Stateless Clients, mikä auttaa tuota validointia. The Purge on vähän, se on suomennettunakin tarkoittaa suurin piirtein puhdistusta. Siinä poistellaan vanhaa transaktiodataa, pienentää nodin laitteistovaatimuksia ja tuo viimeinen vaihe sieltä sekalaisia päivityksiä. Eli tässä on vielä useamman vuoden työ edessä ennen kuin Ethereum on lopullisesti valmis, mutta tuo Surge eli tuo skaalauspäivitys, sehän on nyt sitten se iso juttu. Kuten alussa sanoin, niin tosiaan tuota Ethereumin prosessointitasoa, siihen ei koskettu nyt tässä The Merge-päivityksessä, joten se on sitten seuraavassa vaiheessa. Käydään sitten läpi Ethereumin louhinnan kohtaloa, eli tässä näkyy tuommoinen tyypillinen GPU-rigi, eli missä on useampia tuollaisia näytönohjelmia sitten laitettuna yhteen tuollaisen häkkyrään, kiinnitettynä yhteen emolevyyn, että tämä on tyypillinen Ethereumin louhintaan, tuo maksaa tuollaista 2500-3000 dollaria. Eli mitä näille kaikille laitteille nyt tapahtuu, koska Ethereum on siirtynyt Proof of Stakeen? No näillä louhijoilla on käytännössä 3 vaihtoehtoa. A. Myydä nuo laitteet. B. Alkaa louhimaan jotakin muuta kryptovaluuttaa. Tai C. Lähteä tukemaan tällaista Ethereum POW-projektia. Ja tämä Ethereum POW, sen idea on tosiaan se, että halutaan jatkaa tuota nykyistä tai tuota vanhaa Ethereum Proof of Work haaraan. On tämmöinen lainausmerkeissä kapinallisjoukko, joka haluaa sen tehdä. Itse en näe tälle projektille kauhean valoisaa tulevaisuutta. Meillähän on jo Ethereum Classic, joka on Ethereumin alkuperäinen haarassa, on yhä Proof of Work. Tämä jää todennäköisesti tämmöiseksi yritykseksi vain rahastaa sitten louhinnalla. No se, mitä on nyt jo alkanut tapahtua, on, että osa louhijoista on siirtynyt sitten muiden Proof of Work-kolikoiden pariin. Ethereum-louhijathan eivät voi siirtyä Bitcoinia louhimaan, ASIC-louhijat eivät taivu siihen, koska louhinta-algoritmi ei ole sama. Sitten taas, jos on käytössä tämmöinen GPU-rigi, niin se ei yksinkertaisesti Bitcoin-louhintaan ole enää kannattava. Joten vaihtoehtona on sitten siirrytään muihin Proof-of-Work-kolikoihin, kuten esimerkiksi Ravencoin tai vaikka Ethereum Classic on yksi suosittu. Ja tässä näkyy esimerkiksi Ravencoinin kohdalla niin hyvin tuo, miten The Merge-päivän jälkeen on suurin piirtein kaksinkertaistunut tuo hash rate, eli se verkon louhintateho. Ja miksipä nyt sitten kaikki Ethereum-louhijat eivät vain voisi siirtyä näihin, niitä on kuitenkin 10-15 ainakin tällaista suht järjellistä proof of work kryptovaluutta, niin miksi ne eivät voi lähteä niitä louhimaan ja kaikki on ok, se johtuu tästä. Eli jos tässä katsotaan tässä tuota louhinnan vaikeusta, tämähän muuttuu suurin piirtein samalla tavalla kaikilla proof of work kryptovaluutalla, niin myös Bitcoinilla, että mitä enemmän louhijoita tulee tähän jakamaan tätä kakkua, niin sen korkeammaksi nousee sitten tuo louhinnan vaikeustaso, eli samassa suhteessa sitten kaikkien louhintapalkkioiden määrä sitten pienenee. Eli tässä tulee heti sellainen probleema, että nämä kaikki muut kryptovaluutat, proof of work-valuutat ovat Ethereumin verrattuna niin paljon pienempiä, että niiden jakamat louhintapalkkiot ovat vain murto-osa siitä, mitä Ethereum jakoi, joten yksinkertaisesti täältä ei riitä mitenkään tuottoja kattamaan sitten louhinnan kuluja, joten tässä käy nyt todennäköisesti lähiviikkoina, lähikuukausina sellaista, että sahataan näiden eri kryptovaluuttojen välillä Ravencoin, Ethereum Classic, Ethereum POW, Ergo ynnä muita.
Ja sitten katsotaan, että mikä on milläkin hetkellä kannattavaa, mutta uskon, että sitten kun on aikaa kuluu, niin todennäköisesti suurin osa näistä louhijoista joutuu yksinkertaisesti vain sitten kaupittelemaan laitteensa pois, jos niille ei löydy muuta käyttöä kuin kryptovaluutan louhinta. Mitkä ovat tämän The Mergen vaikutukset tulevina vuosina? Voiko se vaikuttaa myös Bitcoinin kurssiin? Se on mahdollista. Eli yksi selkeä vaikutus on se, kuten tässä kuvassa näkyy, Greenpeace USA-twiitti, että nyt kun Ethereum on siirtynyt Proof of Stakeen, se lisää painetta regulaattorien, valtioiden ynnä muiden tahojen kohdalta. Eli tavallaan kaikkien hyökkäys kohdistuu nyt jatkossa yhä enemmän Bitcoinin. Eli puhun nyt tästä hyökkäyksestä juuri tuota Proof of Workia ja sen energian kulutusta vastaan. Esimerkiksi Greenpeace USA on nyt sitten uudistanut mainoskampanjansa sosiaalisessa mediassa, missä juuri hyökätään tuota Bitcoinin tehonkulutusta vastaan. Ja nyt on tulossa myös Yhdysvalloista uutta regulaatiota, EU:sta on tulossa uutta regulaatiota, katsotaan, että mitä, oliko siinä jotakin rajoituksia Proof of Workin liittyen, taisi joku, oliko New Yorkin osavaltio, mikä äänäsi tuon Proof of Work-louhinnan vasta vähän aikaa sitten. Eli tuolla voi olla jotakin vaikutuksia, että tavallaan regulaattorit käyttävät tuota Ethereumin siirtymistä Proof of Stakeen sitten, että no, Bitcoinkin voisi tehdä sen, mutta jos ette tee sitä, niin sitten käy näin huonosti. On vaikea sanoa vielä tarkalleen, mitä tapahtuu, mutta ainakin tuo on niin kuin semmoinen, puhutaan hyökkäysvektorista sitten Bitcoinia kohtaan. Sitten on puhuttu sitä, että Proof of Stakein siirtyminen tekisi tuosta Ethereumista jotenkin suuremman uhrin SEClle, eli se olisi helpompi luokitella nyt arvopaperiksi, että SEChän haluaa käytännössä luokitella kaikki muut kryptovaluutat, paitsi Bitcoinin arvopaperiksi tai ainakin suurimman osan, mikä vaikeuttaisi regulaatiota jne. Mutta tuossa tuo Jake Chervinsky esimerkiksi, joka on hyvin perillä tuosta Yhdysvaltain regulaatiosta, sanoi, että in fact it was a significant de-risking event. Eli tämä ei ole aivan niin musta valkoista. On mahdoton tietää, mitä tuo SEC-pomo Gensler lopulta ajattelee, koska hänen virastonsa on 2018 sanonut, että Ethereum ei ole arvopaperi, mutta Gensler ei ole SEC-pomona suostunut antamaan nyt uudempaa lausuntoa, että mitä mieltä hän itse on. Suurin muutos tulee seuraavina vuosina varmasti tuon ESG:n kautta, joka siitä voidaan olla montaa mieltä, että mitä järkeä siinä on, mutta se nyt on joka tapauksessa sellainen framework, joka pakottaa monet institutionaaliset sijoittajat sijoittamaan vain tietyn tyyppisiin yhtiöihin, tai ainakin sijoittamaan tietyn prosentin portfoliosta niihin, ja Ethereumista on nyt tullut lainausmerkissä salonkikelpoinen ESG-yhteensopiva. Se varmasti siirtää osaa instituutioiden sijoituksista Bitcoinista Ethereumiin, ja varmasti tuo mukanaan sitten senkin kautta sijoittaja, koska ESG:n lisäksi tosiaan Ethereum tarjoaa tuota steikkaustuottoa, ja esimerkiksi Coinbase, Binance, monet tällaiset pörssit ovat alkaneet nyt sitten tarjota tällaisia steikkauspalveluita nimenomaan instituutioille, eli Bitcoin on siinä mielessä vähän kuin kuuluta, että se ei tuota mitään yieldiä, mitään korkoa, mutta nyt Ethereum sen sijaan, sen lisäksi, että se on ESG-yhteensopiva, se tuottaa tuota steikkaustuottoa sellaista 4-5% tällä hetkellä vuodessa, mutta nämäkin ovat sellaisia pidemmän aikavälin juttuja. Kuten tämän artikkelin loppuun kirjoitin, en usko, että nyt nähdään mitään suurempaa vyöryä Ethereumin parin ennen kuin tuo markkinan yleinen ilmapiiri alkaa parantua, että nämä vaikutukset nähdään tulevina vuosina sitten, ei vielä viikkoina eikä edes välttämättä kuukausina näy Ethereumin kurssissa millään tavoin. Toivottavasti tästä infopaketista oli sinulle paljon iloa. Nyt tiedät, mitä tuossa 15.9. ja aivan sen jälkeisenä päivinä on tapahtunut. Onko tämä nyt viimeinen The Merge-video ja siirrytäänkö seuraavaksi puhumaan The Surge-päivityksestä vai mistä? Varmasti Ethereum pysyy tavallaan toisella tapetilla ja myös Bitcoin ja muutkin suuret kryptovaluutat. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille seurasta ja palataan taas asiaan uusien videoiden parissa.